etänä digissä on turvallisempaa kuin livenä. Ja kyllä, tämä on kärjistys. Mutta samalla myös monelle nuorelle todellisuutta. Ja joskin se ei ole aina ihan kuitenkaan sama olla etänä kuin olla livenä, mutta kuitenkin se antaa jonkunlaisen edes pienen mahdollisuuden sitten niin kuin kokea sitä osallisuutta sitäkin kautta. Ja sitten taas toisaalta kyllä mä oon huomannut, että on nuoria, joille etänä oleminen onkin itse asiassa turvallisempaa kuin livenä oleminen. Ja sekin on semmoinen niin kuin havahduttava tieto, että ehkä niin kuin sitäkin joutuu niin kuin miettimään ja kunnioittamaan toisella tietyllä tavalla, että meidän maailma saattaa muuttua tämmöiseen, että ihmiset kokeekin aika luontevaksi sen, että saa osallistua vähän etäisyyden päästä, että toisille se on helpompaa niin, että kyllä se haastaa ja laittaa mietityttämään. Mitkä tekijät verkossa edistävät nuorten turvallisuuden tunnetta? Voiko se olla sitten, että kommunikointi on itselle luontevaa niin kuin verkon yli vaikkapa kirjoittamalla tai niin kuin chattaamalla tai näin, että jos siihen on harjaantunut siihen itsensä ilmaisuun sitä kautta, niin ehkä se voi olla niin kuin luontevaa tai jotakin muuta. Niin etänä digissä kuin livenä fyysisessä maailmassa on ytimessä luottamus. Että nuorten täytyy luottaa, että jos joku kertoo vaikka omasta seksuaalisesta suuntautumisesta tai sitten kertoo, että joku on kiusannut, oikein pahasti kiusannut, että joskus on ollut, ei tänä vuonna, mutta aikaisemmin on ollut esimerkiksi näitä tämmöisiä tapauksia, että nuori pohtii vaikka identiteettiään ja sitten niin kuin ei uskalla kertoa, ajattelee, että mitä toiset nuoret ajattelee, ja sitten pienellä paikkakunnalla erityisesti korostuu se, että joskus on tärkeää, että vaikka kertoo kiusaamisestakin, niin kenenkään muun ei saa tietää siitä. Joillekin nuorille digitaalinen peliyhteisö voi olla juuri se turvallinen paikka. Itse olen siis nähnyt sen sosiaalisen vahvistamisen näkökulman siinä, että kun on hirmu monesti edelleenkin sanotaan, että kun se vaan pellaa, että tuolla se vaan pellaa porukalla, että eihän sehän syrjäytyy. No ei välttämättä syrjäyty, se on hirmu iso asia digitaalisen nuorisotyön ymmärtämisessä ja digitaalisen sosiaalisen vahvistamisen ymmärtämisessä on mun mielestä se, että myöskin sieltä pelimaailmasta ja niistä verkostoista, mitä siellä on, niin voi löytää niin kuin esimerkiksi sydänystäviä, sieltä voi löytää puolison, sieltä voi löytää niin kuin itselleen sen niin sanotun elämän tarkoituksen, mikä on. Maailman muuttuminen näkyy myös siinä, mihin yhteisön nuoret tuntuvat kuuluvansa. Nettiyhteisöistä on tullut melkein yhtä tärkeä kuin koulu- tai sukuyhteisö. Sosiaalinen vahvuus voi löytyä myös sieltä niin kuin siis peliverkostoista tai muista yhteisöistä, mitä löytyy esimerkiksi netistä tai muita tämmöisiä, mitä on. Kun kanavia on miljoona niin sanotusti.